Faaraot, pyramidit, sfinksit. Ne on varmasti asioita, jotka monelle tulee ensimmäisenä mieleen, kun puhutaan Egyptistä. Tällä matkalla on kuitenkin tarkoitus tutustua Egyptiin toisenlaisesta näkökulmasta ja avata paikallisten kristittyjen elämää. Monet Egyptin kristityt kohtaavat vainoa ja syrjintää, mutta ovat silti valmiita seuraamaan Jeesusta. Tervetuloa mukaan! Muinainen faaraoiden Egypti on yksi maailman vanhimmista sivilisaatioista, joka sai alkunsa yli 3000 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Jo sitä ennen Egyptin alueella oli viljelty maata yli 2000 vuoden ajan. Tämän päivän Egypti on tasavalta, maailman 14. suurin valtio sekä arabimaailman suurin maa. Egyptin yli 100 miljoonasta asukkaasta valtaosa on sunnimuslimeja. Arviot kristittyjen määrästä vaihtelevat 10 ja 15 miljoonan välillä. Heistä valtaosa kuuluu koptilaiseen kirkkoon, joka on Lähi-idän suurin kristillinen kirkkokunta. Arvioiden mukaan noin puolet Lähi-idän ja Pohjois-Afrikan kristityistä asuu Egyptissä. Perimätiedon mukaan apostoli Markus toi kristinuskon Egyptiin vuonna 1957. 300-luvulta 600-luvulle orientaali-ortodoksisiin kirkkoihin kuuluva koptilaisuus oli Egyptin valtauskonto. Sana kopti tarkoittikin alun perin yksinkertaisesti egyptiläinen ja oli käytössä ajalla, jolloin valtaosa Egyptin asukkaista oli kristittyjä. Arabit valloittivat Egyptin 600-luvulla. Valloituksen myötä egyptiläisten kieli vaihtui vähitellen arabiaksi ja uskonto 800-luvulle tultaessa islamiksi. Uusien valloittajien ehtoihin kuului, että mikäli joku ei suostunut kääntymään islamiin, hänen tuli maksaa ylimääräistä veroa muslimihallinnolle. Mikäli hän kieltäytyisi, olisi vaihtoehtona joko lähteä maasta tai tulla tapetuksi. Vähitellen koptit siirtyivät yhteiskunnan marginaaliin. Tänä päivänä Egyptin laki takaa uskonnon vapauden ja kieltää syrjinnän uskonnon perusteella, mutta viranomaistahotkaan eivät sitä juuri kunnioita. Kristittyjä kohdellaan usein toisen luokan kansalaisina. Lainvalvonnan puute ja paikallisviranomaisten haluttomuus suojella kristittyjä jättää monet heistä alttiiksi hyökkäyksille. Erityisesti vuoden 2011 arabikevään myötä Egyptin kristittyjen kokema vaino voimistui entisestään. Useina vuosina kuultiin surullisia uutisia, muun muassa erilaisista kristittyyn väestöön kohdistuneista pommi-iskuista. Joulukuussa 2016 Samiha saapui tuttuun tapaan koptikirkon Jumalan palvelukseen täällä Kairossa. Hän istui naisille varattuun kirkon osaan. Kesken Jumalan palveluksen naisten puolelle juoksi mies, joka oli kiinnittänyt pommin rintakehäänsä. Mies räjäytti pommin. Iskun seurauksena kuoli 27 ihmistä. Oli lähellä, että Samiha olisi ollut yksi heistä. Häntä hoitaneet lääkärit olivat varmoja, ettei hän selviä iskusta. Jumalalla oli kuitenkin toisenlainen suunnitelma. Tänä päivänä Samiha on elossa ja hän voi olosuhteisiin nähden hyvin. Isku on kuitenkin jättänyt jälkeensä ja hänen koko oikea puoli kasvoista on vaurioitunut. Vain vasemmalla puolella hän pystyy näkemään, kuulemaan ja haistamaan. Samiha ei kuitenkaan ole vihainen iskun tehneelle miehelle, vaan muistaa rukouksi tämän perhettä. Jos tapaisin iskun tehneen miehen perheen, ainoa mitä haluaisin heiltä kysyä on, tuntevatko he Jeesuksen? Rukoilen, että he voisivat löytää pelastuksen. Luostarilaitos on ollut tärkeä osa koptilaista kirkkoa jo vuosisatojen ajan ja on sitä yhä tänä päivänä. Ensimmäiset retriittikeskukset ja luostarit syntyi Egyptin erämaahan 200- ja 300-luvulla. Tämä upea kalliolouhittu luostari on 300-luvulta. Monet näistä luostareista on yhä tänä päivänä toiminnassa ja on siten yksi maailman vanhimpia yhtäjaksoisesti toiminnassa olevia luostareita.
Monien luostareiden uskotaan sijaitsevan paikoissa, jossa pyhä perhe eli Jeesus ja hänen perheensä kävivät heidän ollessaan maanpaossa Egyptissä. Monet luostarit onkin tosi tärkeitä pyhiinvaelluskohteita koptikristityille. Tähänkin luostariin liittyy tällainen samanlainen tarina ja monien ihmeiden kerrotaan tapahtuneen myös täällä luostarialueella. Egyptin kristityillä on tapana ottaa ranteeseensa pieni ristitatuointi tuodakseen julki identiteettiään Kristuksessa. He käyttävät usein koptilaista versiota rististä, jossa on 4 samanlaista sakaraa. Moni saa ristitatuoinnin jo lapsena. Risti symboloi Egyptin kristittyjen voimaa ja yhteenkuuluvuutta sekä Kristuksen lunastustyötä. Tatuoinnista on hyötyä myös käytännössä. Esimerkiksi kirkon vartija voi nopeasti tunnistaa henkilön kristityksi ja päästää hänet sisälle kirkkoon. Ristitatuointi on tuonut paljon ongelmia. Jotkut työtoverit eivät halua tehdä töitä kanssani, koska olen kristitty. Tämä ei kuitenkaan ole uutta minulle. Jeesus kertoi meille Raamatussa, että maailma tulee vihaamaan meitä, koska olemme kristittyjä. Olen ylpeä siitä, että olen kristitty. Olen ylpeä voidessani näyttää sen, tapahtui mitä tahansa. En pelkää vainoa. Ainoa, jota tulee pelätä, on Jumala. Kuten Raamatussa sanotaan, älkää pelätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät kykene tappamaan sielua. Pelätkää sen sijaan häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Suuri osa kristittyihin kohdistuvasta vainosta tapahtuu Egyptin eteläisemmissä osissa, eli Ylä-Egyptissä, jossa islamin vanhoilliset tulkinnat ovat saaneet enemmän jalansijaa pohjoiseen verrattuna. Toisaalta myös alueen kristillinen perinne on pitkä. Edelleen tänä päivänä alueella asuu paljon kristittyjä ja siellä sijaitsee useita luostareita, kuten Assiutissa vierailemamme Dronkan luostari ja Minjan alueella sijaitseva Jabal el-Teirin luostarikirkko. Erityisesti Al-Minjan kuvernoraatti on tunnettu kristittyihin kohdistuneista hyökkäyksistä. Yksi tällä alueella asuvista kristityistä on 6 lapsen äiti Nadia. Hänen elämänsä muuttui peruuttamattomasti toukokuussa 2017. Nadia matkusti silloin poikansa Hanin, tyttärensä, vävypoikansa ja 3-vuotiaan lapsenlapsensa kanssa linja-autolla yhdelle alueella sijaitsevista luostareista. Kesken matkaa he huomaavat, miten bussia lähestyy auto, joka kuljettaa maastopukeisia miehiä. Nämä miehet pysäyttää linja-auton ja tunkeutuu autoon sisään. He hyökkäävät ensiksi bussissa matkustaneiden miesten kimppuun ja käskevät näitä kääntymään islamiin. Kaikki, jotka tunnustautuu kristityiksi, ammutaan kylmästi. Kun nämä miehet saapuu Nadian pojan Hanin kohdalle, hän näyttää miehille ranteeseensa tatuoitua koptilaisristiä ja Hani ammutaan. Saman kohtalon kokee myös Nadian vävy. Kun bussissa olevat miehet on näin käyty läpi, miehet kääntyvät naisten puoleen ja vaativat näitä nousemaan bussista ja lähtemään mukaansa. Tässä kohti linja-autoa onneksi lähestyy toinen auto, joka saa hyökkäjät muuttamaan suunnitelmansa ja pakenemaan paikalta. Tässä iskussa kuoli 28 ihmistä, mukaan lukien 2 lasta. Ehkä ajattelette, että olisin toivonut poikani tehneen tuossa hetkessä erilaisen ratkaisun. Ja äitinä olen tietenkin äärettömän surullinen ja vihainen poikani kohtalosta. Toisaalta olen hyvin onnellinen siitä, miten vahva hänen uskonsa oli, ja että hän ei kieltänyt Kristusta edes silloin, kun hänen henkeään uhattiin. Hänen valintansa on tuonut minulle valtavasti lohdutusta. Surun ja vihan lisäksi tunnen myös iloa ja lohtua, sillä tiedän, että ne, jotka kuolivat Kristuksen tähden ja menivät taivaaseen. Kirkkomme on rakennettu marttyyrien verellä ja se kasvaa vaikeuksissa. Me emme pelkää kuolemaa. Terroristit eivät voi estää meitä vierailemasta luostareissa ja kirkoissa. 1940-luvulla monet maaseudun koptit pakenivat Ylä-Egyptin köyhiä elinoloja ja asettuivat Kairoon työmahdollisuuksien ja paremman elämän toivossa. Monet elättivät itsensä aluksi kasvattamalla eläimiä, mutta koptit oivalsivat pian saavansa paremman elannon roskien kerääjinä.
Jätteiden lajittelusta tuli erityisesti kristittyjen tehtävä, sillä monet heistä kasvattivat jäteruualla sikoja, minkä uskonto kieltää muslimeilta. Alkuun roskankeräjiä asui eri puolilla Kairoa, mutta vuonna 1969 Egyptin hallitus päätti siirtää heidät samaan kaupungin osaan, Mokattamin vuoren juurelle. Tänä päivänä Zappaleenien, eli roskaihmisten kaupunki, on kuin valtava kierrätyskeskus. Joka päivä kuorma-autot ja kärryt kuljettavat Suurkairon alueelta jätteitä tälle esikaupunkialueelle. Miehet huolehtivat pääasiassa jätteiden keräämisestä. Naisten tehtävänä on lajitella jätteet ja ottaa talteen kaikki tarpeellinen. Kaupunginosan väestö koostuu edelleenkin pääosin kopteista, joista monet osallistuvat aktiivisesti alueen seurakuntien toimintaan. Aikanaan rakennetut kirkot toimivat edelleen vireästi. Niin kutsuttu luolakirkko on niistä varmasti mieleenpainuvin. Ollaan meidän suomalaisen matkaseurueen kanssa viettämässä iltaa täällä Mokattamin vuoren alueella ja ollaan täällä aivan mahtavassa kallioon kaiverretussa luolakirkossa. Tässä kirkossa on ollut parhaimmillaan jopa 20 000 vierailijaa, mikä tekee kirkosta ei pelkästään Egyptin, vaan koko Lähi-idän suurimman kirkon. Monissa maissa muslimitaustaiset uskovat kohtaavat erityisen kovaa vainoa ja maksavat uskostaan kovan hinnan. Näin on myös Egyptissä. Vaikka Egyptin koptikristityt kohtaavat arjessaan monenlaisia vaikeuksia uskontonsa vuoksi, heillä on kuitenkin melko vakiintunut asema egyptiläisessä yhteiskunnassa. Muslimitaustaisten kristittyjen tilanne on kuitenkin haastavampi. He eivät pelkästään menetä valtauskonnon tuomaa yhteiskunnallista turvaa, vaan lisäksi heidän oma perheensä ja sukunsa usein kääntyy heitä vastaan. Muslimitaustaisiin kristittyihin kohdistuukin usein oman perheen taholta valtava paine palata islamiin. Myöskään Egyptin valtio ei anna kristinuskoon kääntyneille mahdollisuutta saada virallista tunnustusta kääntymykselle, vaan maan virallisissa rekistereissä ja henkilökorteissa he ovat edelleen muslimeja. Vainoa ja väkivaltaa kokeneet Egyptin kristityt ovat kokeneet erilaisia hyökkäyksiä, sortoa ja syrjintää, mutta ovat useasti osoittaneet uskomatonta armahtavaisuutta ja anteeksiantoa. Egyptin koptikristityt olivat jopa ehdolla vuoden 2018 Nobelin rauhanpalkinnon saajiksi, sillä koston sijaan he ovat valinneet rauhan ja yhteiselon. Ehkä yksi tunnetuimmista egyptiläisiä kristittyjä kohtaan tehdyistä hyökkäyksistä tapahtui Libyassa vuonna 2015. Libyassa vaikuttava ISIS-terroristiryhmä ilmoitti kaapanneensa 21 kristittyä. Helmikuun puolivälissä ISIS julkaisi Twitter-tilillään videon, jolla kaapatut kristityt teloitetaan. Heistä 20 oli kotoisin Egyptistä ja 1 Ghanasta. Hän oli kääntynyt kristityksi vasta jouduttuaan vangiksi yhdessä egyptiläiskristittyjen kanssa. Nämä 21 miestä eivät ISIS-sotureiden vaatimuksista huolimatta kieltäneet uskoaan ja maksoivat siitä lopulta hengellään. Nuorin marttyyreistä oli 20-vuotias, vanhin 46-vuotias. Vainosta ja syrjinnästä huolimatta monet Egyptin kristityt elävät rohkeasti todeksi uskoaan, käyvät Jumalan palveluksissa, rukoilevat ja ylistävät Jumalaa. Muutamia vuosia sitten, kun kirkkoiskut ja muut väkivallan teot kiihtyivät, eri kirkkokunnat löysivät uudenlaisen yhteyden toisiinsa ja raja-aitojen rakentamisen sijaan vaino on tuonut uskovat yhteen. Tänä päivänä Egyptin kristityt niin perinteisissä kirkkokunnissa kuin evankelisissa seurakunnissa ovat yhtä enemmän kuin koskaan. Eri seurakunnat ovat oppineet kunnioittamaan toinen toisiaan ja jopa rikastamaan omaa Jumalan palveluselämäänsä kuuntelemalla ja oppimalla toinen toisiltaan.
Open Doors on kansainvälinen, yhteiskristillinen avustusjärjestö, joka toimii vainottujen kristittyjen auttamiseksi yli 70 kohdemaassa. Järjestön tavoitteena on edistää ihmisoikeuksia ja tukea vainon keskellä eläviä kristittyjä ja kristillisiä yhteisöjä. Open Doors toimii paikallisten yhteistyökumppanien välityksellä myös Egyptissä. Tuemme paikallisia kirkkoja ja seurakuntia sekä organisoimme erilaisia yhteisön kehitykseen tähtääviä hankkeita, kuten luku- ja kirjoitustaidon opetusta ja ammatillista koulutusta. Yhteistyökumppaneiden kautta annamme myös oikeudellista apua, terveydenhoitoa sekä tuemme erityisesti nuorten, naisten ja perheiden parissa tehtävää työtä. Se, mitä jokainen kristitty kautta maailman voi tehdä, on rukoilla vainottujen puolesta. Tätä ovat meiltä pyytäneet myös Egyptin kristityt. Eräs tapaamani kristitty kuitenkin esitti meille pyynnön. Älkää rukoilko, että vaino loppuisi, vaan rukoilkaa, että seurakunta pysyisi uskollisena ja kestäisi vainoista huolimatta. Uskon, että vainottu seurakunta voi opettaa meille paljon. Vainoista huolimatta kristinusko on elävää ja se kasvaa. Kun Libyassa tapahtuneen teloituksen jälkeen Egyptin kristityt joutuivat kaikenlaisen uhkailun kohteeksi, heillä oli vastaus valmiina. Erääseen sosiaalisessa mediassa tehtyyn uhkaukseen oli liitetty kuva marttyyrimuseossa tyhjillään olevista vitriineistä. Viesti oli: me olemme valmiit kuolemaan sen puolesta, mihin uskomme.